Hyvää huomenta. Se on lauantai-päivä ja kello on vähän vaille 9 ja täällä on pisti auton parkkiin ja lähden tuosta menemään tuohon lähtöpaikalle. Kattelin, että mä olisin joutunut maksaa tästä parkkipaikasta 30, vähän harmittia. Mutta tässä on onko tää lääkärin katu vai mikä, niin tässä on 24 tuntia ilmainen pysäköinti, että jos innostut tästä hölmöilystä, mitä ei voi suositella kellekään, niin tähän saa kätevästi auton parkki. Se lähtö on vistiin tosta aika läheltä, niin helppo ryömiä sitten autolle sen jälkeen, kun on homma tehty. Mukana on kamat takana. Otin evästä mukaan. Laskin 60 grammaa hiilareita tunnissa sen mukaan ja vähän ekstraa siihen. Piti keksiä joku tekoisy, että me voittaisi 2 Snickersia mukaan. Sitten vettä on tässä alkuun mukana nyt 2 litraa. Näillä pitäisi pärjätä 4 tuntia tonne lukkiin asti. Ja sit mä otin ton juomarakon mukaan, että jos tää reppu rupee taas, tai tää vyö rupee taas painaa tähän kylkiluihin, niin mä voin sitten vaihtaa ton juomarakon käyttöön ja sitä rataa. Joo, eikä se auta. Lähtää suorittamaan. Nyt kun lähtee, niin ollaan about 9 aikaa illalla takaisin. Ei tuu hirveen pimeä. Aika lämmin päivä tulossa. No niin, tässä on reitin opastaulu. Mä luulen, että tällä reissulla toi maks 10 henkilöä ainakin toteutuu. Tuolta lähtään. Sitten tosta. Tuolla on lukki. Sieltä vettä tonne salmeen. Sieltä vettä. Täällä on Haukkalampi, vai mikä se on sen Uksion paikka. Sieltä vettä ja tuolla on sitten Pirttimäkeä, niin sieltä vettä ja uudestaan Luukista vettä ja sitten me ollaan täällä sitten 9 aikaa illa. Pitää panostaa tähän alkuun, että mä en eksy heti, kun tässä on heti 2 polkua minne lähtee. Leikissä mukana Garminin Fenix 6X Pro Solar ja sitten täältä ranteesta löytyy testiin saatu Polarin Grit X. Grit joutui heti syvään päätyyn. Katsotaan miten toi toimii. Nyt on koko päivän aikaa tutustua mittariin. Täältä ottaa mittarit kuntoon ja sitten mennä. Täällä on ruuhka. The road ahead, it twists and turns and the sun beats down and it burns. But I keep on pushing through. Täällä sitä mennään. 20 kilometriä takana. Semmosta 5-30 vauhtia. Tunti 50 niin saa menny. Tossa kävi Eskelisen Jaakko kaverina juoksemassa vähän aikaa ja valita tuli tuolla vastaan. Ja semmosta ei mitään kummasempaa. Keskuspuistossa on aika paljon porukkaa, mutta nyt saa kyllä mennä ihan rauhassa täällä. Ei ongelmia. Every step quicker than the last. My feet tread down this beaten path and I keep on. Riskillä jätin sen luukin vesipisteen väliin ja kyllä katkeminen oli nyt niin lähellä, että mä ehkä säästin 15 minsaa aikaa. Tuolta saa vettä. Tankataan siellä vähän ja sitten jatketaan matkaa. About 9 kilsaa kohta takaa. Nyt jos täältä ei saa vettä, niin me lähdetään kovasella kotiassa. Ihan sataa varma juttu. Toivottavasti tätä löytyy. Toivottavasti saa mitään aurinkopistot eikä nestä kai tulla. Pitkä matka tulla pois täältä, jos tulee ongelma. Parempi ehkä kävellä vähän aikaa, niin saattaa rauhallisesti lähteä neste imeytymään ja
sitä kautta taas jaksaa mennä. Voikohan näitä sanoa pitkospuiksi? Mutta on kyllä leveimmät, mitä on nähnyt, jos on voi sanoa. Miksei sen kun sanoo, siinä se. Cause I get up and I may fall right back down, but your love lifts me back to solid ground. Yeah, I get up. Kilometriä täynnä ja aikaa on mennyt noin 7,5 tuntia. Jalat on ihan poikki. Jos sanoisin miltä tuntui, niin joutuisin piippaamaan sen. Vielä 40 kilsaa. Katsoo nyt miten. Sehän on tähän sitten jotenkin juoksee, mutta kun tulee mäkiä vastaan, niin ei oo, on vaan pakko kävellä se. Ei riitä paukut. Tällaista se on kuin lahjattomat harjoittelut. Justis. No loppu se tämäkin jossain vaiheessa. Luukissa ollaan menossa 81 kilometriä takana ja on niin hiljaa jos sitten on tukkakin noussut pystyyn. Tonne päin suuntaan vielä kilometriä sit lähtee takaisin kohti Helsinkiä. Ei yhtään liian aikaisin mennä. Step my heart it pounds. Yes, I'm sure I've had my doubts, but I must keep pushing through. 100 kilometriä täynnä. 11.50 vähän alle. Vielä reilu 10. Sit se on päiväpaketissa. Matka etenee hitaasti, mutta etenee kuitenkin. Kunhan ei lisännyt, niin se on pääasia. Sataa 21 metriä vielä. Siellä se näkyy. Eli 13 tuntia sitten lähdettiin matkaan ja nyt ollaan sitten melkein perillä. Oli kyllä kova reissu tässä. Siellä se on. Tuntia 18 minuuttia ja 16 sekuntia. Aivan älyt. Mutta olisin tehnyt lähtiessä, niin en olisi lähtenyt. Kaikkea sitä pitää. No mutta sitten vaan kohti uusia haasteita. Se on moro. Jäi tuosta videon lopusta viiltävä analyysiosio välistä, niin palataan tässä editointivaiheessa asiaan. Eli muutama juttu. Kun lähtee liikenteeseen juoksemaan reitti 2 tonnista, niin kannattaa muistaa, että se on noin parikymmentä vuotta vanha reitti.
taitaa syksyä itse asiassa tulla 20 vuotta täyteen sen avaamisesta, joten ne reittimerkinnät on siellä vähän puutteelliset. Varsinkin tuossa alkupätkällä, niin niitä on siellä täällä. Kaikissa risteyksissä ei selkeästi näe, minne suuntaan se reitti menee, niin kannattaa poimia GPS-reittimittariin ja juosta sitten sen mukaan, niin välttyy turhilta sakkokierroksilta. Henkilökohtaisesti olisin vetänyt harha jo ensimmäisen kilometrin aikana ilman niitä, jos sitä reittejä ei olisi ollut tuossa mittarissa. Jos lähdet kiertämään samassa suunnassa, kun mä lähtiin kiertämään vastapäivään, niin se on aika pitkä väli Laaksosta Salmeen asti. Veräiset tuolla ihan parilla litralla vettä, että kannattaa. Mäkin menen ensi kerralla pysähtymään sitten sinne Lukkiin, minkä nyt skippasin, niin sieltä kannattaa hakea täydennystä. Se Lukin hana on vajaa kilometri siitä reitiltä poikkeen, mutta varsinkin näin, jos on kuuma päivä, niin kuin tässä oli, kun mä tätä reittiä juoksin, niin kannattaa ehdottomasti käydä hakemassa sitä vettä ja palata sitten reitille. Sen muutaman minuutin, minkä siinä häviää, niin sen kyllä sitten saa takaisin reitin loppupuolella. Ja reitti on enimmäkseen pyörätietä, siellä on asfalttipätkiä, sellaiset ihan maastopätkät, polut, niin paljon mä valehtelisin. Olisiko koko reitissä alle 5 kilometriä sellaista maastopätkää? Näin niin kuin arvioisin karkeasti, että ihan ehdottomasti lenkkareilla mielellään mahdollisimman hyvä vaimennus. Mulla oli Hokan Clifton 3, kohan ne oli. Mutta kannattaa kiinnittää huomiota siihen vaimennukseen. Maastojuoksukengillä ei tee mitään tuolla reitillä. Ja siinä on hyvin, kaikki noin paikat, missä mä pysähdyin, niin löytyy kaikista kahvilat, niin sieltä pystyy sitten pitämään taukoa, jos siltä tuntuu, niin käy juomassa nisukahvit siinä välillä, niin jaksaa sitten paremmin. Mä laitan tuohon alle tekstikenttään, mistä löydät esimerkiksi mun GPS-jäljen, helpottaa tekemistä huomattavasti, ja sitten tuolla reitillä on semmoinen epävirallinen taulukko, johon voit sitten haluaisi merkata ajan, niin näet sitten, että kuka sen on nopeiten juossut ja moneneksi se oma aika siinä reitillä menee. Se vielä unohtui sanoa, että mäkiä reitillä on aika maltillisesti tuosta ennen Serenaa. Siltä pätkältä löytyy vähän mäkiä, mutta ei kovinkaan paljon. Isommat mäet on ennen Pirttimäkeä se 10 kilometriä vajaa, niin sieltä löytyy semmoista veemäistä pientä nousua ja sitä on oikein mukava väsyneellä jalalla tulla. Että menee aika helposti kävellä hommiksi, niin kuin esimerkiksi mulla meni, mutta ehkä joskus sitten juoksemalla lentämäkeä tai sitten ei. Eikä tässä ollut tärkeimmät. Jos ei jotain kysyttävää, niin pistä tuonne alas kysymyksiä, niin mä koitan vastata. Ja jos tykkäsit tai et tykännyt videosta, niin paina peukkuja ja tilaa kanava, niin niinhän se homma näissä yleensäkin menee. Mutta ei siinä, pistetään tästä videopakettiin. Se on moro.